Luokses nyt kuljettaa, viestintään tuli saa. Nyt samat tähdet loistaa meille, pois onnen tieltä eksyneille. Mut kerran sun luoksesi käyn, tuli vain kertokoon, miten yksin nyt on. Tuli vain, tuli vain. Luokses nyt kuljettaa, viestintään tuli saa. Nyt samat tähdet loistaa meille, pois onnen tieltä eksyneille. Mut kerran sun luoksesi käyn, tuli vain kertokoon, miten yksin nyt on. Tuli vain, tuli vain, tuli vain. Tuli vain. Iskelmä tähti ja tähti-iskelmä ohjelmaa toivotellaan tervetulleeksi kaikki kuuntelijat oikein lämpimästi mukaan. Täällä studiossa Liisa Hellevi ja Erkki Rantanen ja myöskin meidän taiteilijavieraamme. Hyvin paljon toivottu taiteilijavieras niin puheen kuin musiikin merkeissäkin. Alkulaulusta sen verran, että tämä Tuuli vain, mikä tässä kuultiin, Orvokki-idän eli Reino Helismaan suomalaisin sanoin ja Unto Haapa-ahon sovituksin. Erkki Pohjanheimo ja Unto Haapa-ahon orkesteri, levytyspäivämäärä 14. helmikuuta 1961. Sen verran tästä ennen kuin otetaan taiteilija vieras tähän mukaan. Tämä levytys tuli kilpailun jälkeen eli 31.7.1960. Helsingin kulttuuritalolla pidettiin iskelmälaulun Suomen mestaruuskilpailut, jossa tämä samainen Erkki Pohjanheimo oli mukana siellä kilpailuissa ja lauloi laulut La Mer eli Meri ja Tango Desireen. Siellä Erkki Pohjanheimo tuli toiseksi, siellä muun muassa tuomarina oli Toivo Kärki. Sen kilpailun jälkeen tuli sitten eka sinkku Erkki Pohjanheimolta Tuuli vain ja kättä vastakkain. Silloin vuonna 1961 ja täällä, hyvät kuuntelijat, nyt meillä on taiteilijavieraana, niin kuin sanoin, paljon toivottu Erkki Pohjanheimo, tervetuloa ohjelmaan mukaan. Kiitos oikein paljon ja mukava tulla tänne vanhaan kotikaupunkiin Turkuun. Niin, kyllä vaan. Ihan tästä kyllä puhutaankin, Erkki, mutta ennen kuin mennään sinne niihin ihaniin mukaviin lapsuusvuosiin, niin ihan vähäsen tästä kilpailusta silloin 1960. Minkälaiset kilpailut? Mulla on vähän huono mielikuva siitä kilpailusta, mutta joka tapauksessa mä olin juuri muuttanut Helsinkiin ja tultuani ylioppilaaksi ja tietysti kun mä olin laulanut koko pienen ikäinen, niin halusin päästä sitten laulamaan levyllä. Ja semmoinen tässä oli palkintona tässä laulukilpailussa ja sitten yllättäen mä pärjäsin siellä kohtuullisen hyvin. Mä en muista muuta siitä. Kulttuuritalon sali oli varmaan aika täynnä ja kun oli Suomen mestaruuskilpailut, niin se oli tietysti kova koitos. Ja sitten todellakin mä pääsin laulamaan yhden levyn kakkospuolen, joka oli mun ensimmäinen levytykseni. Ja sitten kävi niin, että tämän kilpailun voittajan piti laulaa se ykköspuoli. Ja kun mä olin tehnyt tämän kakkospuolen, joka on kättä vastakkain, niin sitten muutaman päivän kuluttua Toivo Kärki soitti mulle ja sanoi, että
Erkki, nyt voisitko tulla tekemään sen toisenkin puolen, koska tämä henkilö, joka voitti sen Suomen mestaruuskilpailun, ei pärjännyt siellä levytysstudiossa. Ja minähän tietysti olin onnesta mykkänä ja ryntäsin sinne studioon ja niin tehtiin tämä ensimmäinen sinkku ja A-puolelle tuli siis Tuuli vain. Niin kyllä vaan, mutta tässä kun sanoit, että tänne Turkuun, tänne kotikaupunki, vanhaan kotikaupunkiin, niin se kyllä pitää paikkansa. Turussa olet kyllä asunut ja varmasti sellaisia muistoja, kun tässä teille kuuntelijat kerron, että tämä Erkki kuunteli, kun hänen eno Yrjö Valkola, häntä kyyditti sitten polkupyörällä ja polkupyörän takatelineellä, kun tämä Erkki sitten istuskeli, niin hän sitten kuunteli, kun eno oli myöskin hyvä laulamaan ja eno lauleli Tähtiä Meripoika laulua siellä, niin Erkki kuunteli ja varmasti silloin ajatteli, että kyllähän minäkin joskus kyllä lähden laulamaan ja niinhän se kävi, että siellä kuuntelit sitten tosiaan, kun tämä eno lauleli. Joo, Yrjö oli hyvä laulaja mun mielestäni silloin pikkupoikana häntä ihailin kovasti ja ajattelin, että kun mulla vaan joskus olisi noin hieno ääni. Ja sitten me muutettiin sieltä, tämä tapahtui Multialla siis. Mä olen syntynyt Multialla, ihan Multian keskustassa ja mun isoisäni oli kauppias ja äiti oli sitten kauppiaan tytär. Ja sitten mun isäni kuoli sodassa. Hän oli lentäjä ja lentokapteeni ja putosi koelentäjänä Tampereella alas Pyry-nimisellä hävittäjällä ja ikävä kyllä menehtyi siihen. Tämä oli vuonna 1943. Sitten sodan jälkeen äiti tapasi mun tulevan isäpuoleni, eli Leevi Kuuranteen näyttelijän, ja me muutettiin koko perhe, siis me 3 äitiä, Leevi isä ja minä muutettiin Turkuun, kun Leevi isä sai Turun kaupunkiteatterista näyttelijän paikan. Että siitä tämä mun Turun kauteni alkoi. Kyllä, ja isoäiti opetti virsiä laulamaan sitten täällä Turussa. Isoäiti asui Turussa tuossa Erkin kadulla ja Kinopalatsin talossa ja hän oli varmaan se, joka opetti mut laulamaan sitten todella. Äitikin lauloi kyllä jonkun verran, mutta hän ei ollut mitenkään erityisen innostunut sitä laulamisesta, mutta aina kun mä olin isoäidin luona, niin aina laulettiin jotain. Ja sitten mulla on vielä sellainen mielikuva, että mun ensimmäinen julkinen esiintyminen saattaa olla, että ihan varmasti on Markus Sedän tunti. Jaha, Markus Sedä oli vierailulla Turussa. Yleisradion studiossa. Niitähän tehtiin Helsingissä niitä ohjelmia, mutta kuitenkin silloin oli poikkeustapaus. Hän oli vierailulla Turussa ja tuossa Linnankadulla oli Yleisradion vanha studio muistaakseni. Ja siellä mä kävin laulamassa ja taisi olla sellainen laulu kun oi katsoppa lintua oksalla puun. Sen oli mun isoäiti mulle opettanut. Voi, ja jos hyvät kuuntelijat te tietäisitte, että kuinka paljon minä sain täältä Erkiltä näitä muistiinpanoja ja kirjoituksia ja ajattelin, että hyvänen aika, että meidän pitää kyllä Erkistä tehdä osa 1, osa 2 ja kuinka monta osaa, mutta tässä hyvät kuuntelijat me ollaan nyt näissä ohjelmissa ja yritetään edes vähäsen saada Erkistä nyt tähän tuntiin mahtumaan jotakin tämän musiikin lisäksi ja nyt otetaan tämä, mistä puhuin, tämä toinen, tämä Kättä vastakkain. Tämä on myöskin Orvokki-idän suomalaiset sanat, eli Reino Helismaan sovitus on tässä Olli Hämeen ja 14. helmikuuta 1961. Kun saat pienen harmin lääke, siihen varmin reipas kätten läiske silloin on se aivan niin kuin hypnotismi suggeroi. Syrjään et siis jäädä voi. Taas on kirkas taivas taas ja turhat vaivas kätten läiskyttelyyn tarkoin pois se hymyn herkän synkällekin huuleen loi. Syrjään et siis jäädä voi. Villet, Kallet, Maijat, Liisat, Jussit, Rajat, Jaakot, Ollit, Hertat, Kaijat, Rimmat, Vertat. Kättä vastakkain vain, nyt vielä kertaan kaiken. Että muistaisitte, kun saat pienen harmin lääke, siihen varmin reipas kätten läiske silloin on se aivan niin kuin hypnotismi suggeroi. Syrjään et siis jäädä voi.
Maijat, Liisat, Jussit, Raijat, Jaakot, Ollit, Hertat, Kaijat, Ritvat, Pertat. Kättä vastakkain vain, nyt vielä kertaan kaiken. Että muistaisitte, kun saat pienen harmin lääke, siihen varmin reipas kätten läiske silloin on. Se aivan niin kuin hypnotismi sukkeroi. Syrjään et siis jäädä voi, ei voi. Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Pois lähti rakkaani toisen luo ja silloin sydämeen murtui kerrassaan. Voi Ben Casey, saavu heti auttamaan. Joka viikko mä kuvaruudun pinnalla näen Ben Caseyn tyylikkään. Sä kuumetta lievität jomotusta pään, kun kuulet kutsun tän. Missä viipyy Casey? Missä viipyy Casey? Tule Ben Casey. Tule Ben Casey. Missä on Ben Casey? Missä viipyy Casey? Tulethan Casey. Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Pois lähti rakkaani toisen luo ja silloin sydämeen murtui kerrassaan. Voi Ben Casey, saavu heti auttamaan. Kun vammat hoidat ja löydät kipupesäkkeet, kun psykiatrin sä työtä teet. Sä myös lääkitä osaisit, kun varmastikin sydämet vaurioituneet. Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Oh, voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Pois lähti rakkaani toisen luo ja silloin sydämeen murtui kerrassaan. Voi Ben Casey, saavu heti auttamaan. Missä viipyy Casey? Missä viipyy Casey? Tule Ben Casey. Tule Ben Casey. Missä on Ben Casey? Missä viipyy Casey? Tulethan Casey. Casey. Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Hei Ben Casey, saavu heti auttamaan. Oh Ben Casey, saavu heti auttamaan. Iskelmätähtiä ja tähti-iskelmiä ohjelmaa kuuntelette täällä. Tänään taiteilijavieraana on hyvin paljon toivottu Erkki Pohjanheimo. Erkkiä on toivottu tosiaan tänne puheen kuin musiikin merkeissäkin erittäin paljon ja en tiedä minne se aika on ja nämä vuodet menneet, kun nyt vasta eka kerran olemme saaneet tänne Erkki Pohjanheimon vieraaksi, mutta sitäkin enemmän meillä on nyt, olisi kyllä puhumista, mutta aika, mistä saadaan nyt sitten sitä aikaa. Kutsukaa tohtori Casey. Nyt kyllä kutsuttiin tämän laulun myötä. Reino Helismaa tehnyt tähänkin suomalaiset sanat ja Matti Viljanen sovituksen ja tässä myöskin Erkki Pohjanheimon kanssa orkesteri, jota johti Matti Viljanen. Tässä levytyspäivämäärä on 29. tammikuuta 1963. Ja tämän levyn toisella puolella on sitten Juna jättää laiturin, mutta ei mennä tähän lauluun vielä. Me puhutaan, Erkki, vähän varmasti tästä Caseystä, vaikka palaamme kyllä sitten sinne lapsuuteenkin tai nuoruuteen takaisin, mutta tässä vaiheessa, kun tämä 1963 tämä levytys tapahtui, niin silloin jo olit käynyt toisenkin kilpailun. Tässä kun mentiin siihen 1960 Helsingissä Kulttuuritalolla järjestettyyn kilpailuun, niin sitten vuotta myöhemmin 61 oli Suosikkilehden järjestämät levylaulukilpailut, jossa silloinkin sielläkin tuomarina muun muassa Toivo Kärki, Ossi Runne ja Olli Häme. Sen kilpailun voitit ja eikö sitten sen kilpailun jälkeen tavallaan tuli tämä Casey? Joo, sen Suosikin kilpailun jälkeen mä varsinaisesti tein levytyssopimuksen Musiikki Fatserin kanssa. Ja sitten tuli Casey, joka ei ole sen tunnetun televisiosarjan musiikkia, vaan on sen innottamana tehty
tehty biisi. Se oli mulla sillä tavalla onnellinen tapahtuma, että siinä, jos nyt voi sanoa, että mä löin itseni läpi, niin kuitenkin mä nousin kuitenkin johonkin top 20 suurin piirtein myyntitilastoissa siinä. Sillä tavalla levytyssessiosta mulla on hauska muisto, että Nakke Johansson oli tuottajana silloin siellä studion puolella, tarkkailun puolella, ja hän sanoi, että mepäs nyt niin otetaan äänikoetta ja laula kertaalleen läpi. Menin sitten studioon, pistin luurit korville ja lauloin kertaalleen läpi, ja Nakke huusi mut sinne äänitarkkaamaan ja sanoi, no niin, tuus kuuntelemaan, eiköhän se ollut tässä. Mä sanoin, että mitä? Se oli vasta kuin tämmöinen koeveto. Nakke sanoi, että tämä on hirveän hyvä. Mä sanoin, että ei, kun mä haluan tehdä ainakin kerran vielä. Ja sitten me tehtiin kerran vielä, vai tehtiinkö vielä toisinkin kerran, mutta Nakke sanoi, että ei, kun se ensimmäinen on ihan täydellinen. No niin, ja ensimmäinen otettiin. Ensimmäinen otettiin. Se oli kertaheitolla nauhalla. No niin, eli kyllä se on siihen aikaan mennyt kyllä, ja se on kuitenkin aika vaativa ollut silloin, että ei sitä jos ajatellaan tänä päivänä, nyt kun voidaan ottaa vaikka sana kerrallaan, mutta siihen aikaan se mentiin se koko laulu, ja kyllä se vaativuus oli kuitenkin, että ei sen ihan jokainen päässyt sinne levytykseenkään, eikä tietenkään kilpailuunkaan, eikä kilpailuvoitokseen, jos puhutaan Toivio Kärjestä, niin hän oli sitten kyllä huipputarkka siellä tuomaristossa. No joo, en tiedä, mutta tietysti oli kauhean mukavaa, että voitin sen kilpailun ja sitten siitä tämmöinen jonkunlainen laulajan ura aukeni. Kyllä vaan, mutta palataan Erkki takaisin sinne, kuitenkin vähän sinne aikaan, sinne lapsuuteen, sinne muistoihin. Ja jos mennään oikeastaan sinne, että siinä, jos tästä Yrjö Enosta puhutaan, niin oikeastaan tästä Yrjö Enon laulusta siinä 1940-luvun lopulla, niin eikö Erkki niin, että aloit sitten Yrjö näitä lauluvihkoja siellä tarkastelemaan ja keräilit laulun tekstejä ja siellä sitten vaan se innoitti siihen iskelmämusiikkiin, kevyen musiikkiin ja sitten sait siinä 1950, vanhemmat osti sinulle viulunkin, mutta ei se viulu oikeastaan sinua vielä innostanut. Eikö niin, että kitara sitten oli kuitenkin se parempi? No joo, mä soitin aika monta vuotta viulua. Niin, soitit kuitenkin ja vaikka oli ihan maineikkaita opettajia sekä Turussa ensiksi täällä oli Turun kaupunginorkesterin konserttimestarinainen, jonka nimeä en muista. Ja sitten Tampereella, kun myöhemmin muutin Tampereen, niin Aarno Salmela, joka oli kuuluisa alttoviulisti. Ja sitten lopulta, kun mulla oli niin paljon kanttia sanoa vanhemmille, että nyt tämä viulunvingutus loppuu muuten, niin mä menin kauppaan ja ostin kitaran. Mutta sitten elettiin jo varmaan jotain vuotta 58 tai jotain sellaista. 57, 58, sillä tavalla täällä sinun vähän näitä muistiinpanoja, kun täällä katselin, niin silloin oli, että menit omilla säästämillä rahoilla sieltä Veneskosken musiikkikaupasta ostamaan sen kitaran. Kyllä, niin kävi. Ja sitten opettelin, mä en koskaan käynyt millään kitaratunneilla ja minä itse opettelin rimputtelemaan ne 3 sointua, jolla mä oon pärjännyt tähänkin asti. No niin, kyllä. Ja NMK:n poikakuorossa Turussa myöskin lauloit ja sekin oli varmasti sellaista omaa mukavaa aikaa. Joo, kyllä nämä kaikki tietysti, se NMK:n kuoro ja kaikki tämmöiset muut lauluun liittyvät asiat, niin ne kehitti mua pikkuhiljaa. Ja mä olin Multialla, lapsuudesta voi muistaa semmoisia kesäleirejä, joita järjesti Multian seurakunta yhdessä kunnan kanssa ja mentiin Sinervänjärven toiseen päähän semmoiselle autiolle rannalle ja siellä näitä leiriä pidettiin. Ja muistan ensimmäisen leirin, siellä oli leirinjohtajana mies, joka osasi soittaa kitaraa. Ja sitten me lauleskeltiin hänen kitaran säästyksellä ja sitten hän huomasi, että mulla on ehkä jonkinlainen lauluääni ja sen leirin päätyttyä oli sitten iltamia Multian hallin lavalla ja parissa muussa paikassa. Ja mä lauloin siellä sitten varmaan ensimmäisen kerran julkisesti niin kuin elävälle yleisölle. Olisikohan laulut ollut joku Tie, La Strada ja Portugalin huhtikuukin varmasti niin, siellä. Osaat lukea sieltä mun muistiinpanosta, niin hyvä, kiitos. Kyllä vaan. Kyllä ja vielä siitä pari vuotta myöhemminkin nämä toistui sitten, nämä taikka oli samanlaiset leirit ja samanlaisia vähän silloin, kun olit noin 12-vuotias ja silloin oli samanlaisia lauluja, mutta silloin oli Suklaa, Sydän veti vähän voiton ja Kuningas Koopra ja
Palladi Olavinlinnasta, mutta kuitenkin vähän samanlaisia siihen aikaan. Siellä oli Jorma Häkkinen, oli multialainen poika, joka osasi hyvin laulaa. Hän oli musikaalisesta Häkkisen suvusta Multialla ja hän lauloi siellä leirillä Suklaasydäntä, joka silloin oli juuri noussut hitiksi. Ja me opettelimme sen laulamaan duettona ja sitten me kierrettiin sen leirin jälkeen taas näitä Hallinlavaa ja niitä paikkoja Multialla ja laulettiin. Kyllä, mutta mitä tästä Juna jättää laiturin? Mitä tästä laulusta, mikä oli tämän keisin toisella puolella? Joo, keisin toisella puolella oli todellakin tällainen laulu, jonka nimenä tässä tapauksessa on Juna jättää laituriin. Ja säveltäjänä on mainittu levyetiketissä Harold Jeffries, mutta mun täytyy sanoa kyllä, että tässähän itse asiassa on vanha tuttu amerikkalainen kansansävel, joka on 500 Miles from Home. Se on pikkusen erilaisena sovituksena tässä ja tämä levy ikään kuin kopioitiin ranskalaisesta Richard Antonin levyversiosta, jossa kai sitten säveltäjän nimenä on mainittu tämä Harold Jeffries. Kyllä ja Rauni Kouta eli Reino Helismaa on tehnyt tähänkin nämä suomalaiset sanat ja Matti Viljanen sovituksen. Ja tässä tosiaan sitten tämä levytyspäivämäärä 29. tammikuuta 1963. Juna jättää laiturin nyt kuin kerran silloinkin, jolloin lähdit etkä palannut milloinkaan. Usva pilvi jälkeen jää, vaunun kylki välkähtää, ei vain tuo se koskaan rakasta tullessaan. Sinä lähdit, minä jäin, täällä seison mietteissäin, seison laiturilla sydäntäin kuunnellen. Sydän kertoo, minkä vei, aika pois se saavu ei, koskaan luokses takaisin tiedät sen. Juna lähti, hiljaisuus, kunnes jälleen lähtee uus. Kaikki jatkuu, muut onneni päättyi vain. Satu teille haaveen vie, mutta totta tuskin lie. Pois on mennyt aika toiveitten kauneimpain. Rakas kun on mennyt pois, tuntuu niin kuin kuollut ois. Silloin kaikki kaunis sumun ja usvan maan. Juna jättää laiturin, yksin jään kuin silloinkin, jolloin lähdit etkä palannut milloinkaan. Jolloin lähdit etkä saavu milloinkaan. Iskelmä tähtiä ja tähti-iskelmä ohjelmassa täällä taiteilijavieraana on Erkki Pohjanheimo. Juna jättää laiturin oli tämä äsken kuultu Rauni Koudan eli Reino Helismaan sanoittama ja Matti Viljasen sovittama. Ja tässä mukanakin Erkki Pohjanheimolla orkesteri, jota johti Matti Viljanen 29. tammikuuta 1963. Tänään nämä soivatkin nämä Erkki Pohjanheimon levytykset vuosilta 1961 vuoteen 1963. Siltä väliltä sitten näitä soittelemme. Ja jos nyt äsken oli vähän tällainen hitaampi
foxtrotti, niin nyt sitten mennäänkin oikein rockia ja minkälaista rockia, niin se on sitten limbo-rockia mennään nyt. Ja tämän jälkeen sitten Erkki Pohjanheimo kertoo vähän tästä, muun muassa tästä sanoittajastakin, eli kääntäjästä, joka tässä on mainittu salanimellä Laila Orvomaa. Ja kertoo varmasti vähän enemmänkin, mutta kuunnelkaa hyvät ystävät, hyvät kuuntelijat, niin kuulette taas sitten, mitä Erkki Pohjanheimo kertoo. Limbo, limbo, limbo hoi, uuden muodin limbo loi. Seipäät laita pystyyn vain, siihen keppi poikittain. Sitten tanssi altasen, kun soi rock jo tiedät sen. Kuinka limbo tanssitaan, helppo juttu eikö vaan? Rima alemmaksi, polvet notkeaksi. Polvet limbo notkistaa, suoran ryhdin sillä saa. Tanssit taakse taikka ees, katsees tarkka on ja sees. Limbon voitto on se tie, jolloin maine valmis lie. Aikas vietä limboten, huomaat kyllä hyödyt sen. Hei, mene riman alta! Oikein matalalta, näyttää mukavalta. Limbo, limbo, limbo hoi, uuden muodin limbo loi. Seipäät laita pystyyn vain, siihen keppi poikittain. Sitten tanssi altasen, kun soi rock jo tiedät sen. Kuinka limbo tanssitaan, helppo juttu eikö vaan? Kuinka limbo tanssitaan, helppo juttu eikö vaan? Kuinka limbo tanssitaan? Iskelmä tähti ja tähti-iskelmien ohjelmassa täällä olemme. Erkki Pohjanheimo taiteilija vieraana ja teille taas kuuntelijat, kun olette erittäin paljon aina tätä 60-lukua ennen kaikkea ja sieltä 60-luvun musiikkia toivoneet erittäin paljon. Ja totta kai siihen kuuluu yhtenä Erkki Pohjanheimo näiden levyttäjien joukkoon ja paljon on toiveita, niin varmasti on tämä musiikkipuoli teille kyllä ihan sellaista ja paljon toivottuja lauluja. Limbo Rock oli tässä äsken kuultu ja tosiaan oltiin siinä vuodessa 1963. Nyt oltiin maaliskuussa 15.3.1963. Tässä näitä laulun tekijöitä vähän tällä Erkin kanssa mietittiinkin, kun täällä on kääntäjäksi ja sanoittajaksi. Sama asia tietenkin, mutta täällä lukee kääntäjän kohtaa salanimi ja sanoittaja Laila Orvomaa, mutta kyllä tämä Erkki Pohjanheimo sanoi, että kyllä Orvokki Itä on hänen mielestään ja levylläkin on Orvokki Itä. No tästä me emme lähde kinaistelemaan eikä kilpailemaankaan eikä sen enempää puhumaan, mutta tällaista tietoa minulla täällä on ja Artur Fuhrman on sovittajana tässä. Erkki Pohjanheimo ja orkesterin johtajana Artur Fuhrman ja tämän toisella puolella, mutta tästä Limbo Rockista vähän puhutaan vielä Erkin kanssa. Tämä sai sitten toiselle puolelle sellaisen kuin Baby Twist. Ja Orvokki Itä eli Reino Helismaa tehnyt tähänkin suomalaiset sanat ja Artur Fuhrmanin sovitus. Sama päivämäärä 15.3.1963. Eli pari kuukautta heti myöhemmin tästä tohtori Keissistä, tämän Keissin levytyksen jälkeen. Mitä Erkki Pohjanheimo sinä sanot tähän Limbo Rockiin? Mikä se tällainen Orvomaa sitten tässä? Mikä se tällainen Orvomaa tässä on? Enpäs tiedä, en ole koskaan törmännyt henkilön nimeltä Laila Orvomaa. Tässä kävi niin, että tämä tehtiin siis hyvin nopeasti tuon Kutsukaa tohtori Keisin jälkeen, koska se oli noussut listoille, niin sitten äkkiä piti puukata pojalle lisää lauluja ja Toivo Kärki keksi tämän Limborokin. Ja sitten mä menin studioon ja siellä oli mulle teksti, joka oli ilmeisesti hyvin nopeasti värkätty.
Ja mä lauloin sen tekstin, mutta sitten mä sanoin, että missä ne huudot tässä on, kun siellä Limbo Rockin alkuperäisessä versiossa siinä on semmoisia innostavia huutoja, että nyt rima alemmaksi ja niin poispäin, englannin kielellä tietenkin. Niin. Ja sitten, olisikohan se Arthur Furman, joka siellä oli sitten valvomassa tätä, koska hän oli kapellimestarina, niin mä sanoin, että kyllä ne tarvitaan ehdottomasti ne huudot sinne, että muutenhan tämä menee ihan pieleen koko biisi. Ja Arthur sanoi, että no hän soittaa Reino Helismaalle. Eli jos tämä muistikuvani on oikein, niin silloin kyllä Laila Orvomaa on Reino Helismaa, vaikka levyetiketissä lukee Orvokki Itä, joka on tunnetusti Repen salanimi. Kyllä, mutta no ei annetaan olla, ei tästä lähdetä sen enempää, mutta palataan taas sitten näihin kilpailuissa olet aika paljon ollut ja ihan hyvällä menestyksellä ja tässä kun teille kuuntelijat sanoikin, että tästä me aloitettiin tavallaan nämä kilpailut täältä Helsingin kulttuuritalolta silloin vuonna 1960, niin sitä ennen oli jo vuonna 1959, minne Erkki oli osallistunut iskelmälaulukilpailuihin Tampereen VPK-talolla. Sielläkin tuomarina Toivo Kärki. Silloin ei ihan vielä kärkisijoitusta tullut, mutta tuli kuitenkin sillä tavalla menestystä, että siellä orkesterin johtajana ollut Eino Vuori palkkasi Erkin tanssiorkesterin solistiksi. Ja siellä Erkki aloititkin ensin esiintymään myöskin taiteilijan nimellä Juhani Heimo. Joo, Juhani Heimosta täytyy kertoa semmoinen hauska tarina, että mä jäin ylioppilasvuodekseni vielä Tampereelle, kun muu perhe muutti Helsinkiin, koska mun isäni näyttelijä Leevi Kuuranen tai isäpuoleni näyttelijä Leevi Kuuranen muutti siis perheen kanssa Helsinkiin ja Helsingin kansanteatteri, Työväen teatteriin, mutta mä en voinut jättää Tampereelta, koska mä en olisi ikinä päässyt ylioppilaaksi, jos mä olisin viimeiselle vuodelle muuttanut kouluun Helsinkiin. Ja sitten mä menin tänne VPK:n kilpailuihin ja siellä Eino Vuori kävi nykäsemässä hihasta, vaikka mä pärjännyt siinä kisassa ollenkaan, niin hän sanoi, että he on vailla solistia ja sä tunnut olevan tarpeeksi hyvä heille. Ja sitten mä lähdin bändiin mukaan, mutta mä en voinut esiintyä omalla nimelläni Erkki Pohjanheimi, koska mun perheeni, aina kaikkea isäpuoleni, ei olisi koskaan sallinut, että mä rupean laulamaan iskelmiä. Ja koska heille tuli Helsinkiin vielä Aamulehti, niin siellä näkyi tietysti tanssi-ilmoitukset. Niinpä. Ja sitten mä keksin tämmöisen Juhani Heimon. Mä olen Erkki Juhani Pohjanheimo. Sieltä tuli tämä Juhani Heimo nimi. Ja sillä nimellä mä lauloin sitten sen talven aina ylioppilaskirjoituksiin asti Tampereella. No niin, kyllä, hienoa. Mutta edetään sitten kuitenkin, kun nyt ollaan tässä levytysten kanssa näissä vuosissa 1963, niin samana vuonna sitten silloin 63 myöskin sitten syksyllä 50. oli jälleen kilpailut Kööpenhaminassa. Aika mainekkaatkin. Silloin teitä edustajiksi valittiin Monika Aspelund ja Erkki Pohjanheimo. No onpas siellä todella ollut kilpailuja. Joo, se oli tietysti nuorelle pojalle oli hirveän hienoa päästä. Se oli Pohjola Nordenin järjestämä tämmöinen pohjoismainen kulttuurikilpailu, jossa oli iskelmäsarja. Ja me Suomesta lähdimme sitten pienien karsentojen jälkeen, lähdettiin Monikan kanssa sinne edustamaan Suomea ja kuinka ollakaan, niin Kööpenhaminassa kävi aika hienosti sillä tavalla, että minä voitin ja mä lauloin vielä vaativan laulun If I Loved You, joka on vanha musikaalisävelmä. Mä luulen, että pelkästään sillä, että mä olin ottanut niin vaikean laulun, enkä laulun jotain tavallista iskelmää siellä, niin voitto tuli. Hienoa kyllä vain, ja se voiton seurauksena sitten pääsit esiintymään Suomen television lauantailekkerin sarjan jouluohjelmaankin. Ja siellä itse olit myöskin kameramiehenäkin silloin, mutta puhutaan tästä lisää, kun Baby Twist lähtee soimaan. Ja eikö Erkki niin, että tässä on tätä alasta esittää Ragni Malmsteen? Joo, se on aika hauska levy. Sitä on hirveän vähän mun mielestäni soitettu. Silloinkaan ei soitettu kovin usein radiossa. Mutta mä tykkään sitä levystä vieläkin, kun se on niin hassu. Ragni on niin hyvä siinä lapsen äänessä. Aamulla toimeen lähteissäni näen pienen ja sievän uteliaan pään. Työpöydän ääreen, kun mä istunkin, soi puhelin. Isi, koska tulet kotiin, isi? Illalla joudun aikahelteeseen, päälläni seison kuperkeikanteen. Leikki, jos voiman jäsenistä vei, se auta ei. Isi, liikitä, hyppää pois. Kun itselleen saa tyttären, ei laiskottele, tiedän sen. Mut hän on tärkeä.
myös roolissaan. On akuankat, satutarinat, tietysti lapsen mieltä kiehtovat. Juuri kun saadaan satu loppumaan jo kuullassaan. Lue se uudelleen, isi. Korttia koskaan pelaa enää en, miksikö? Kenties siitä vaikenen. Urheilu ennen sydämeni vei, mutta nyt ei. Nikola, 5 senttiä lisää. Kun itselleen saa tyttären, ei laiskottele, tiedän sen. Mut hän on tärkein päällä maan, myös roolissaan. Vuoteessa kun hän silmät ummistaa, voi leivän laittoon isä mennä saa. Silloin jo kuuluu pikku babyn makuuhuoneesta. Isi, Liisalle ja... Kun itselleen saa tyttären, ei laiskottele, tiedän sen. Mut hän on tärkein päällä maan, myös roolissaan. Liisa, kenestä pidät kaikkein eniten? Äidistä. Iskelmätähtiä ja tähti-iskelmiä ohjelmassa tänään taiteilijavieraana Erkki Pohjanheimo ja levytykset Erkiltä tänään vuosilta 1961 vuoteen 1963. Baby Twist oli tämä äsken kuultu. Orvokki Itä eli Reino Helismaa tehnyt tähän sanat ja Artur Fuurman sovituksen. Erkki Pohjanheimo ja orkesteria johti Artur Fuurman ja siellä lapsen äänellä sitten myöskin jutteli vähäsen Ragni Malmsteen. Nyt on sitten nämä muut tahtilajit tässä tänään kuultu ja nyt alkaa sitten tangojen vuoro tähän loppuohjelmaan. Kotikaupunkini tango lähtee ensimmäisenä soimaan Pauli Salosen sanoitus, Jaakko Borin sovitus ja Erkki Pohjanheimo ja Jaakko Borin orkesteri 1.8.1963. Valot kaupungin peiliin ikkunan, aina iltaisin loistetta luo. Ajan vieriä silloin annan, hetki mietteitä mieleeni tuo. Olet kaupunki kallis mulle, olet kaupunki muistojen yön. Kotikaupunki yksin sulle, laulan tuikkeessa tähtivyön. Valomainoksen lailla välkkyvän sinun onnesi vaihtuassa. Monen riemun ja murheen päivän sinä kuljetat aikojen taa. Sydän lempiä voiko toista, olet kaupunki päivän ja yön. Mulle kauneimmin aina loista, alla tuikkivan tähtivyön. Valot kaupungin peiliin ikkunan, aina iltaisin loistetta suo. Yli kattojen kaipun kannan, sinne rakkaan tyttöni luo. Olet kaupunki haaveen retken, olet kaupunki leikin ja työn. Sinun kanssasi onnen hetken, elän tuikkeessa tähtivyön. 60-luvun tunnelmissa olemme tänään tässä saaneet olla niin musiikin merkeissä kuin aika pitkälti puheenkin merkeissä. Ja teille kuuntelijat sen verran, että kun siellä taas meitä kuuntelette, niin tässä osassa me olemme taiteilijavieraan Erkki Pohjanheimon kanssa tavallaan eilisissä asioissa, mutta kun taas siellä kuuntelette meitä, niin me tulemme kyllä seuraavassa osassa vähän näihin päiviin. Nyt pysytellään aika pitkälti tähän
vuoteen 1963, eikä tulla vielä siitä kovinkaan paljon eteenpäin. Kotikaupunkini oli äsken kuultu tämä Pauli Salosen suomalaiset sanat. Jaakko Bori tehnyt sovituksen. Vai Erkki, sinulla on siellä vähän, kerrohan tästä kotikaupunkini laulusta vähän enemmän. No näitä virheitä näissä levyetiketeissä tuntuu kyllä olevan aikamoinen määrä 60-luvulla ainakin. Tähän on merkitty säveltäjäksi V. Salanov, joka on salanimi. Mutta oikea säveltäjä on kyllä, tämä on venäläinen tango ja oikea säveltäjä on Isak Osipovits Dunajevski. Ja tästä mä voisin sanoa tämän levytyksen liikkeelle lähdöstä sen, että Toivo Kärki sanoi, että nyt mulla ei ole mitään muuta sulle oikein laulettavaa, ei löydy semmoisia sopivia biisejä, mutta haluaisitko laulaa tangoja, että nythän tangobuumi on meneillään. Niin. Ja mä ensiksi vähän epäröin, mutta kun ei mitään muutakaan ollut tiedossa, niin sitten mä sanoin, että no miksi mä nyt voi jonkun tangon laulaa. Ja tämä oli levytyspäivämäärältään 1.8.1963. Sen toiselle puolelle tuli sitten myöskin heti hyvin paljon toivottu tango nimeltään Katja. Ei mennätään Katjaan vielä, vaan pysytellään siinä vuodessa, niin kuin sanoin, että silloin vuonna 1963, niin sen kilpailun, se Kööpenhaminan kilpailun myötä tuli tämä sitten, tai pääsit esiintymään Suomen television lauantai-lekkeriseen jouluohjelmaan. Minkälainen se oli, ja siellä myöskin olit kameramiehenä. Minkälainen jouluohjelma se oli? Mä olin tullut kameramieheksi vuonna 1961, tai ensiksi kameramieskursseille Yleisradioon, ja sitten pääsin töihin sinne. Tätä sarjaa, lauantai-lekkerisarjaa, se oli Vekin, eli Virtanen Elo Kuuslan, legendaarisen televisiotuottaja kolmikon tekemä ohjelma, ja sitä tehtiin Piikokissa Linnanmäellä. Se oli lauantai-illan ohjelma, niin kuin nimikin sanoo, ja siellä oli upea joululavastus, lumisine kuusineen ja niin poispäin. Ja siellä mä lauloin, olisikohan Ossi Runen orkesteri ollut iso orkesteri taustalla, ja se oli hieno esitys. Varmasti, kyllä. Miten Erkki silloin 18-vuotias poika silloin 1961, mikä sai sinut lähtemään, tai mikä innosti sinne kameramieskurssille? Mikä oli siinä? Kaikki on suurta sattumaa. Koko mun elämäni on ollut suurta sattumaa. Mä en tiennyt televisiosta oikein mitään. Mä olin Tampereella nähnyt televisioita kauppojen ikkunoissa. Ja kotona meillä ei ollut telkkaria, ja sitten mä en tiennyt oikein, mihin ammattiin mä ryhtyisin. Mä olin kirjautunut yliopistoon lukemaan musiikkitiedettä ja taidehistoriaa, jotain tämmöisiä sekalaisia aineita, mutta sitten mun tätini sanoi yhtenä päivänä, että hei, huomasitteko, että lehdessä oli ilmoitus, että Yleisradio hakee kameramieskurssille opiskelijoita. Niin. Ja sitten mä pyrin sinne kurssille ja pääsin kurssille, ja sitten mä olen nyt ollut Yleisradiossa pienen ikäni. Niin, kyllä. Kyllä siellä aika monta vuotta sitten jo menikin. Ja varmasti mielenkiintoinen työ. Kyllä. Ja mukavakin. Totta kai. Kyllä ensiksi vaan. mä olin 5 vuotta kameramiehenä. No niin. Mitä Katja-tangosta? Katja äänitettiin siis yhtä aikaa kuin kotikaupunkini, ja se on Jaakko Borin tekemä sävellys, kaunis, hyvin venäläistyyppinen. Voisin melkein sanoa, että se on, Pauli niin levyetiketissä sanat. lukee V. Salanov, mutta tämäkin on kai julkinen salaisuus, että V. Salanov on yhtä kuin Jaakko Bori. Niin. Ja se on hyvin venäläistyyppinen. Se on itse asiassa melkein venäläinen kansanlaulu, joka on laitettu tangon muotoon, mutta musta oikein nätti tango. Poissa oot Katja tyttöseni rakkain, kauas vie arotie kulkijaa. Kuoli pois lempi nuori niin varhain, toisen luo sydän Katjan halajaa. Kuoli pois lempi nuori niin varhain, toisen luo sydän Katjan halajaa. Tuuli laulaa lauluaan ja virran kalvo kimaltaa käy nuori.
nuoret kylän tanssimaan, ilta kun jo saa. Sävel tuo silmät kyynelillä täyttää, minut saa aina näin muistamaan. Unelmaa kuinka monta voi näyttää, elo tää meille leikitellen vaan. Unelmaa kuinka monta voi näyttää, elo tää meille leikitellen vaan. Onni muille hymyä, kun balalaikka kaihoaan. Taas suviyöhön heläjää, yksin kuljen vaan. Vielä näen sinut tuikkeessa tähden, virran tuuli yön katja on. Kulkemaan siksi iltaan mä lähden, siksi soi balalaikka lohduton. Kulkemaan siksi iltaan mä lähden, siksi soi balalaikka lohduton. Jos voisit antaa eilispäivän takaisin, mun onnen kantaa, kanssas kaiken jakaisin. En enää usko tulevaisuuteen, kuin ennen nuorena uskottiin. En enää luota onneni uuteen, kun tämä päivä on tumma niin, myös päivän uuden. Eilispäivän vaihtaisin ja ikuisuuden eilisestä antaisin. Sain luonas onnen suurimman silloin, sain eilispäiväisen onnen sen, ja siksi illoin sua otan muistelen. Yö on taas pois meni eilinen päivä, on yllä maanöinen häivä, ja eessä huominen on. Yö on taas ja surren huomista vuotan, kun eilispäivään mä luotan, ja eessä huominen on. Myös päivän uuden eilispäivän vaihtaisin, ja ikuisuuden eilisestä antaisin. Sain luonas onnen suurimman silloin, sain eilispäiväisen onnen sen, ja siksi illoin sua otan muistelen. Iskelmätähtiä ja tähti-iskelmien ohjelmassa täällä hetkisen aikaa vielä olemme. Erkki Pohjanheimo taiteilija vieraana. Anna takaisin eilispäivä. Toivo Kärjen säveltämä kuin myös sovittamakin. Lauri Jauhiaisen sanoittama. 13. joulukuuta 1963. Aika lähelle tätä vuotta 63 loppupuolelle tullaan, ja toisella puolella tässä sitten, mikä tässä viimeksi kuullaan, on Yön hellät kädet,
ei mennä vielä ihan sinne asti, vaan Erkki Pohjanheimo, mitä tästä annat takaisin eilispäivä? Siitä voisin kertoa sellaisen hauskan tarinan, että Toivo Kärki, kun tapasimme Toivo Kärjen huoneessa kerran, niin Toivo Kärki sanoi, että nyt hänellä on hyvä tangon idea tässä, jota hän on tuossa yrittänyt sävellellä. Seuralehdessä oli sellainen jatkosarja, romanttinen jatkosarja kuin Anna takaisin eilispäivä, ja Topi siitä sarjasta varasti tämän otsikon ja käytti sen tangon nimenä, ja sitten hän sanoi mulle, että hän pyytää Lauri Jauhiaista tekemään tähän tekstin. Ja sitten Lauri soitti vielä mulle ja sanoi, että hei, hän haluaa tavata sinut, hän haluaisi henkilökohtaisesti tavata laulajan, että hän voi niin kuin, tehdä sen tekstin minulle. No niin. Ja mä olin pienessä palaverissa ja siitä sitten se laulu syntyi. Mutta Erkki Pohjanheimo, tässä kun aika monissa kilpailuissa nyt tuli tuntemaan, kilpailuissakin ja muutenkin näissä levytyksissä Toivo Kärjen, hänhän oli ainakin tässä tuomarin osassa ja aika paljon varmasti muutkin laulajat ovat kertoneet, että Toivo Kärki oli erittäin tarkka, mutta kuitenkin sellainen, ehkä jotkut on sanoneet, että vähän ehkä sellainen pelottavankin tarkka jollekin laulajalle. Minkälaisena ihmisenä sinä pidit Toivo Kärjen? Mulle Toivo Kärki oli koko ajan hyvin lämmin ja ystävällinen. Kyllä mä tiesin hänen tämän kovuutensa ja tiukkuutensa ja kyllä sitten huomasin joskus hänen kommenteistaankin, mutta kuitenkin hän tuki erittäin paljon ja sitten siellä aina kun hän antoi mulle uuden biisin tehtäväksi, niin sitten hän meni sinne pianokoppiin ja minä lauloin siinä vieressä, hän antoi mulle tekstin ja sitten sitä siinä harjoiteltiin, niin Toivo Kärki, muistan, että hän sanoi mulle muun muassa sen, että on se hyvä, että sulla on toi teksti noin hallussa, että sä osaat laulaa tekstiä hirveän hyvin, selkeästi, ja sitten, että sä osaat hengittää oikeissa paikoissa. Että hän tietää esimerkiksi yhden laulajan, kehtaanko sanoa nimen? Sano vaan, kyllä totuutta aina voi kertoa, mitä hän on sanonut. Esimerkiksi Eino Grön on aivan kauhea hengittäjä, saattaa jopa hengittää kesken sanan. Mä olin tietysti hirveän otettu siitä. Niin ja kyllähän totta kai hän kertoi niin kuin suoraan hän kertoi, että ehkä siitä tuli jollekin laulajille sitten se pelottavakin asenne. Joo, mutta sitten mä muistan sen, kun mä olin joskus sitten tunkeudun taas Topin huoneeseen kysymään, että eikö nyt olisi mitään biisiä levylle laulettavaksi, niin Topi sanoi, että no tulepa sinä istumaan tänne toiselle puolelle pöytää, minä tulen sinne puolelle istumaan ja minä kysyn sinulta, että olisiko sulla mulle joku sävellys? Ei se niin helppoa ole, hän sanoi. Niin, ei se hänenkään työnsä varmasti niin kauhean helppo aina ollut. Ei varmaan, vaikka hän teki paljon. Hän teki paljon. Paljon hyvää, paljon myöskin vähän huonompaa. Niin, kyllähän siinä kaikkia varmasti, mutta niin vuosikymmenten aikana, mitä hän tosiaan teki, niin kyllä sieltä kyllähän monta laulajaa eteenpäin kyllä maailmalle saattoi ja laittoi, että sillä tavalla kyllä ihan hienosti ja kyllähän tämä 60-luvun, kyllähän meillä olisi vaikka kuinka paljon täällä vielä, niin kuin sanoikin, että meidän pitäisi tehdä monta ohjelmasarjaa, että me pääsisimme vähän. Ja tulee tässä tällainenkin, huomasin täällä, että muun muassa Toivo Kärki lähetti myöskin sinut sellaiselle kesäiselle laulukurssille, minkä Eero Väre piti Sibelius Akatemiassa, ja jossa samassa pulpetissa Reijo Taipaleen kanssa istuit. Niin se oli silloin ihan lauluurani alkuvaiheessa, kun Topi halusi niin kuin valmentaa mua laulajana pikkusen enemmän. Ja tämmöinen kurssi oli olemassa siellä Sibelius Akatemiassa ja sitten mä olin siellä kurssilla, en muista siitä kovin paljon mitään. Sitten paljon myöhemmin, kun mä olin TV-ohjaajana Yleisradiossa, niin mä tein Reijo Taipaleen juhlakonserttia Kulttuuritalolla ja Reijo sitten sanoi siinä tauolla, että muistatko Eki, että me ollaan istuttu vierekkäisissä, samassa pulpetissa vierekkäin siellä Eero Vären laulukursseja. En mä muistanut semmoista, mutta silloin Reijo oli silloin nuori laulaja ja oli juuri niin kuin huippu-uransa kynnyksellä. Silloin oli sitä satumaan aikaa Reijolle ja varmasti vähän sinullakin, että silloin oli kuitenkin, silloin siellä Eero Väreen koulussa, niin silloin olitte sitä alkua tosiaan, että sitten siinä välissä, kun siinä oli vierähtänyt yli 30 vuotta suurin piirtein aikaa, se oli sitä 60-luvun alkua, kun te olette istuneet siellä ja 90-luvun loppua, kun oli sitten se Reijo Taipaleen se juhlakonsertti, taikka 90-luvun, aika lähellä 90-luvun loppua.
Mutta mitäs Yön hellät kädet? Kari Aava eli Toivo Kärki säveltäjänä ja Reino Helismaa sanoittajana, Toivo Kärki myös sovittajana. Ja 13. joulukuuta 1963 ja yritykset tänään on ollut 61-63. Niin, kerro vaan tästä. Siinähän Toivo Kärki yritti uudestaan lämmittää tämmöisen vanhan idean, joka oli siis suuri hitti aikoinaan Sisar Hento Valkoinen. Niin, tämä Valkea sisar, kun sen oikea nimi on, mutta joka tapauksessa tämä tunnettu tango. Ja tästä on sama idea. Mutta hyvin paljon toivottu tätäkin kyllä kuuntelijat, että niin kuin kaikkia tänään, mitä tässä nyt on tänään kuultu ja niin kuin teille sanoin kuuntelijat, niin me tullaan seuraavassa osassa sitten. Lähdetään sieltä vuodesta, levytysvuosista lähdetään 1964 sitten eteenpäin. Nyt aloitettiin sieltä vuosi 1961 ja tultiin siihen vuoteen 1963. Sitten edetään seuraavassa osassa enemmän. Yön hellät kädet lähtee soimaan, niin Erkki Pohjanheimo, oikein kaunis ja lämmin kiitos tällä kertaa. Ja kiitos kun sain tulla. Paljon on toivottu sinua. Kiitos meidän puoleltamme kuin myös siellä kuuntelijatkin. Kiitos teille kuuntelijat taas sitten minunkin puolestani. Yön hellät kädet viilentävät otsaa niin polttavaa. Yön hellät kädet lääkitsevät tuska kun vallan saa. Hän kulkee yössä lohduttaen hellyttä katseessaan. Hän tuntee toiveet kärsivien saapuen auttamaan. Ei itse saa uupua hän yön unen toisille luoda vain vois. Ei itse saa itkeä hän, kun kyynelet toisten hän karkoittaa pois. Yön hellät kädet viilentävät otsaa niin polttavaa. Yön hellät kädet lääkitsevät tuska kun vallan saa. Valot sairaalan jo himmenevät yöhön, pitkät on tunnit sen. Sisar Valkoinen on yksin jäänyt työhön, lohduksi sairaiden. Itse saa uupua hän yön unen toisille luoda vain vois. Ei itse saa itkeä hän, kun kyynelet toisten hän karkoittaa pois. Yön hellät kädet viilentävät otsaa niin polttavaa. Yön hellät kädet lääkitsevät tuska kun vallan saa.